No niin, morjesta. Täällä on Mike ja tänään on testissä, tänään on VS-taistelu 2 vivusta. Näitä olisi Sivasta pelkästään. Tässä on hedelmäjuomavipu, tässä on päärynäjuomavipu. Ok. Avataan nämä tästä. Eka maistetaan vaikka hedelmäjuomaa. Laitetaan tää päärynäkin tähän valmiiksi. Noniin. Maisteroiden katsotaan. Tää on ihan hyvä, mutta tää on aika makeeta. Tai makeaa. Mä annan tälle 7/10. Ok, maistetaan päärynäjuomaa. No, tää ei ole yhtä makeeta ja silleen, mutta kyllä nää on ihan tosi tasaiset, mutta tää on varmaan 9/10. Eli siis päärynäjuoma on voittanut. Kakkoseksi jäi hedelmäjuoma. Ok. Eikö vaan se ole? Moro.